Hyvät on fiilikset. Taistelun kautta saatiin voittoja hankalalla kentällä. Ja tosi hyvät fiilikset. Pääsis käy maaliin ja se vain siistiä. No, ehkä vähän suoraviivaisemmin jouduttiin pelaa. Yleensä pyritään ehkä enemmän pyörittää maata pitkin pelaa. Niin ehkä hetki enemmän sitten pidempään suoraviivaisempaa. En tiedä toimiksi, mutta saatiin tuloksia. No ei ollut, että just tiukkaa puolustava jengi. Koitti sitten ehkä enemmän just vastaan hyökätä ja myös pitkillä pallolla, joku koko ajan tulee edellä. Ja varsinkin kun alivoimalla jouduttiin, niin sitä meni vielä hankalemmaksi, mutta onneksi klaarattiin hommat pitkään. Kyllä sitä enemmän vääntää ja taistelee, kun niistä niin otti sitten ehkä enemmän palloa hallintaan. Sitä kautta jouduttiin puolustaa hyvin se meni loppuun lopuksi. Kulmasta Jere laittoi loistavan pallon sinne aika takatolpalle. Aika vapaasti pääsin sieltä puskeen, että pää vaan väliin, ettei tarvitse hirveästi voimakolla laittaa Jerelle kunni. Kyllä noita reenattiin. Oli se suunniteltu kuvia sikäli, mutta en kyllä tiedä mihin se mies jäi siinä. Vapaasti pääsin puskeen. Matko vähän otetaan iisimmin ja sitten takas treeneen ja ensi viikonloppuna sitten Haka vastassa. Hakan kimppuun sitten ensi lauantain. Viime kauden joukkue, että kyllähän se sikäli ihan mukavaa pelata Hakan vastaan. Innolla odotan niin kuin joka peli.